Eli tämä sponsoroimattomuussyndrooma, mikä vittu se nyt onkaan, niin tämähän nyt näkyy ihan joka päivä se sarjassa, että siis se, miten tämä on niin kuin mun arkeen jotenkin vaikuttanut, niin jotenkin musta niin kuin tuntuu, että jengi vähän niin kuin vieruksuu mua, eikä niin kuin jotenkin tuntuu, että ei niin kuin ole samanlainen kuin muut. Että jotenkin on semmoinen fiilis, että ei niin kuin, jotenkin niin kuin, että ei niin kuin sopisi joukkoon. Tai jotenkin jengi niin kuin katsoo jotenkin omituisella tavalla, että näkyykö se jotenkin päälle päin, että mulla ei ole rahaa tai miksi se niin kuin. Mulla oli tossa muutama diili ja mä jotenkin ajattelin, että tommonen 100 000 kaudella ei olisi mitenkään niinku, mutta se jotenkin sit niinku se vastapuoli niin jotenkin sitten se ei enää vastannut viesteihin ja jotenkin se sit se diili jotenkin musta tuntuu, että se ei sit oo niinku ehkä se ei ehkä sit lähekkää ihan täysille se diili, että tässä on ekat erät rupeaa pikkuhiljaa olla niinku eräpäivät paukkuu, että tästä täytyy varmaan jotain muuta keksiä. Että mä en oikein löytänyt vielä hoitokeinoja tähän. Että mä oon kovin googletellut, mutta ei siihen oikein löytynyt sellaista. Eikä oikein sellaista tukiryhmääkään. Että siellä on niin kuin yksi mikä auttaa, niin väliin mennyt viikoksi tuonne kellariin. Niin se helpottaa jotenkin, että saa olla siellä omassa olossa. Se on jotenkin silleen helpottanut. Joskus sit kun on ollut tosi vaikeeta, niin mä oon ollut 2 viikkoa siellä. Että vaimo lähti tossa töihin, että otti lapsen mukaan. No ikävä tollaselle 6-vuotiaalle, kun se joutuu mennä. Ikävä tollaselle 6-vuotiaalle, kun se joutuu mennä yötöihin, mutta äitin mukaan, mutta pakko tää jotenkin saada kuntoon tää talous. Tarvitsi niitä sponsoreita. Elikkä tästähän tää syndroomakin tulee, tää sponsoroimattomuus.